Maailmalla pelit ohittivat elokuvan suurempana teollisuutena jo vuonna 1994. Nyt näistä jättimarkkinoista haluaa osansa suomalainen tietokonepeli Max Payne. Max Paynen keskeinen tarina on se, että Maxin perhe on murhattu 3 vuotta ennen pelin alkutapahtumia. Ja tavallaan Max on ajautunut tästä sitten huonoon jamaan ja on kauhean kyyninen ja tavallaan sillä toimii siellä harmaalla maastolla siinä hyvän ja pahan välillä. Tietokone- ja konsolipelejä myydään Suomessa vähemmän kuin videokasetteja. Mutta viime vuonna elokuvien lipputulot jäivät 40 miljoonaa markkaa jälkeen pelien ja multimedian 320 miljoonan markan myynnistä. Peleissä liikkuu suuret rahat. Mutta mitkä ovat Suomen mahdollisuudet tällä kasvavalla populaarikulttuurin alalla? Mä sanoisin, että pelisuunnittelu on ehkä taiteen alana tai kulttuurin alana, niin se on semmoinen, jota vasta nyt aletaan ehkä ymmärtää, että se on oikeasti merkittävä. Suomalaisten suunnittelemissa peleissä niin maailmanlaajuisesti liikkuu useamman 10 miljoonaa markkaa. Että samalla tavalla kuin monessa muussa ohjelmistoalassa ja IT- ja tämän tietotekniikan parissa, niin kyllä Suomessa löytyy huippuosaamista myös pelien parissa. Suomen kaksi suurinta pelifirmaa ovat Housemarque ja Remedy Entertainment, joista jälkimmäisessä on ollut kehitteillä jo 4 vuoden ajan New Yorkiin sijoittuva toimintapeli Max Payne. Max Payne, a man with nothing to lose. Pelin kehitykseen käytetään 18 miljoonaa markkaa. Markkinointikulujen kanssa budjetti tuplautuu. Mietitäänpä hetki. Tämähän ylittää reilusti Suomen kaikkien aikojen kalleimman elokuvan, Talvisodan, 23 miljoonan budjetin. Mutta hei, Max Paynen taustallahan on amerikkalaisia rahoittajia. Meidän kansainvälistä yhteistyökumppaneista niin ehkä läheisin ja ehkä tärkein on 3D Realms, joka toimii Dallasissa. Ja heidän tekemä Duke Nukem franchise on myynyt 120 miljoonaa dollaria. Amerikassa pelaajien keski-ikä lähenee 30 vuotta ja lähes puolet pelaajista on naisia. Max Payne on suunniteltu kohtalaisen aikuiselle maulle ja etupäässä miehille. Max Payne on semmoisessa tilanteessa, että hänet lavastetaan oman pomonsa murhasta. Ja hän on, poliisit jahtaa häntä, koska hän luulee, että hän on rikollinen. Ja rikolliset taas tietää, että hän on poliisi. Ja tavallaan kaikki on Maxin perässä ja Max on ajettu nurkkaan ja joutuu sen takia selvittämään, kuka tässä on ollut takana ja miksi. Tämä pelin sijoittuu tuonne tämmöisiin ränsistyneisiin rakennuksiin, takakujiin, kaikkeen tämmöiseen NS-kriminaalipaikkaan, missä on vähemmän lainkoura läsnä. Meidän level-designerit lähti New Yorkiin noin viikoksi. Ne oli siellä 2 henkivartijan kanssa. Kuleskeli ympäriinsä tuonne niin kaikkia crackhouseja, hylättyjä taloja, tehtaita. Sitten ne kuvasi sieltä jonkun 7000 valokuvaa, 10 tuntia videomateriaalia. Me saadaan niin pintakuviottoon niin peliin otettu valokuvista ja atmosfääriä tulee videokuvasta. Pelin päähenkilö on meidän screenwriteri, tai siis tyyppi, joka on kehittänyt tämän koko pelimaailma ja kaikki hahmot, eli Sami Järvi. Niin Sami on, se vaan on sen näköinen, että se on paha poika. Sinne on tullut vähemmän ja enemmän lihasta ja mitä lie, mutta se on kuitenkin aika lähellä Samia. Pääasiallisesti pelihahmot perustuu ihan Suomessa tavattuihin ihmisiin, mutta sitten kun meillä käy paljon vierailijoita ympäri maailmaa, niin silloin tällöin, jos on hyvänäköinen vierailija, niin otetaan se tänne valokuvaukseen ja se pääsee pelin mukaan sitten. Tai joutuu. No on siinä John Wood katsottu. Kyllä siitä nyt selvästi näkyy, että animaatio huippuluokkaa ja efektit. Ja kyllä mä nyt luulen, että nämä pojat ainakin tietää, että miten tehdään skarppia jälkeen. Tämä on hittibisnes ja 10% peleistä tuo noin 70% tuloista sisään. Ja tämä on vähän siinä mielessä kuin levyteollisuus, että se on hyvin vaikea ennakoida. Me uskotaan, että Max Paynestä tulee yksi näistä hittipeleistä sinne top 10%. Tässä on tasa 2 vaihtoehtoa, joko siitä tulee aikamoinen myyntimenestys tai sitten tulee kaikki aikojen floppi.
Remedy pitää matalaa profiilia Max Payne-pelin kanssa, ja sen julkaisemispäivääkin varjellaan kuin suurta valtion salaisuutta.